Pallo sake koffiita, mutta Kabashi hyvin tilanteen päällä. Puukko menettää pallon jokelaisen Lukinias. Jokelainen hyvä, matala pallo, Ljubic ei saa sitä liimattua. Karjalainen on paikalla, mutta Penninkangas blokkaa ja pelastaa tämän tilanteen. Nyt siellä Lahdella on pelaaja boksissa, 4 kappaletta sinne taurin laittaa myös keskitystä. Tämän kuitenkin Valencia hoitaa kuningas Jalo. Jalo kääntyy näppärästi, lähtee kaupan itse laukomaan. Tekee itselle vähän lisää tilaa, Jalo on aivan uskomattoman hieno maalin! Bubagar! Boy Jalo! FC Lahti 1-0 johtoa. Bubagar Jalo sui täällä Lahden stadionilla 3 viikkoa sitten Ilvestä vastaan ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Ja nyt Portugalin ja Guinea-Bissaun passit omaava Jalo ampuu mielettömän hienon laukauksen takanurkka. Reittää isompaa palaa kohti Koffia, mutta Penninkangas on tässä tilanteessa. Herra ja Hidalgo siinä, Koffi myös loukkaa ja mä itse. Ehkä se oli pientä potut pottuuna siitä jonkin aikaa sitten tapahtuneessa tilanteessa. Bubagar Jalo ampuu jälleen, Krekovic ampuu pallon ohi ja onko myös paitsiossa? Ei ole paitsiossa, mutta Bubagar Jalo jälleen pahanteossa. Jokelainen sen antaa, se tulee Ljubic. Ei saa liimattua, mutta saa putsattua pallon kuitenkin väljemmille vesille, joka on tärkeää. Pallas pitää pallon kuitenkin kentällä. Pallas lähtee ohittamaan Alvesia ja ohittaakin näppärästi Suomen maajoukkue pelaa. Pallokselta hyvä pallo takatolppaa kohti, mutta Penninkangas tilanteessa tilanteen tasalla ei tule kuulma mitään ihmettä. Se näytti ihan päivä, siis se maalipotku tulee, mutta olisi pitänyt tulla kulma kyllä. Penninkangas ihan selvästi näytti liippasevan palloa. Oulu on välissä. Jala. Jalo pelaa hyvin, puukkoa kohti ja puukko nappaakin ja ohittaa kivasti Pallaksen. On noussut the boxiin puukko. Hyvä pallo tulee siinä paikkaan, mutta Selander on välissä tästä jäntin laukausta. Uusi yritys ja Selander on jälleen välissä. Yksi kulma tulee kuitenkin lisää. Vierellä ja vähän kentän puolellakin uskalsi käydä tuossa ennen ottelua, niin ihan kelpo kunnossa näytti Nurmi olevan. Valencia jäämään halvasti, ristää pallon Krekovic! Lahti tuplaa johdon 48 peliminuutilla. FC Lahden kannattajat juhlivat katsomassa, kun Lahti on siirtynyt 2-0 johtoon. Tuo on kyllä mielenkiintoista nähdä uudestaan. Valencia nyt käy kulmana Munukalle. Siinä Matheus Alves ryöväsi pallon Valencialta tässä. No, ei varsinaisesti ryövännyt, koska ei pallo ehtinyt Valencialla koskaan olemaan. Tai kyllä Valencia saman tien sieltä nousi. Ehkä siellä joku kontakti oli jaloille. Valencia. Takaisin Lukinen, joka lähtee keskitykseen. Se on kuitenkin Ljubicin heinä ja hän nyrkkeilee pallon välineet vesille. Jokelainen suoraan ilmasta. Hyvä jatko. Valencia paikka on siinä, mutta hänen ulkosyrän viimeistely menee takanurkasta ohi. Mutta nyt Oulukin saa luotua painetta sinne Lahden alueelle. Jospa täältä päästäisiin etenemään. Selanderin Kabashin jalkaan tulee. Kabashin purku kuitenkin jää Pallaksen. Mutta tämä sitten puukko. Hoitaa. Nyt lähtee Lorenz Hertzi. Hertzi tänään entistä joukkuettansa vasta. Aaseo oli mukana, Aaseo ollut nousu joukkueessa vuonna 2020. Sen jälkeen takaisin Lahteen. Nyt tulee Leon Krekovic. Krekovic on jalka vapaaksi. Hyvä laukaus, mutta Calum Ward on vielä parempi tässä. Ward koppa. Ja sitten näyttelee jälleen käsillä, että miten tämä nyt tälleen meni. Krekovic on kyllä hyvä hankkitaulut Lahdelle. Siinä hyvin. Affi jaloilta lähtee tämä kuti. Nyt pelaajat tulee takaa, yksi Baro on siellä Ljubicin edessä. Se tulee, hyvännäköisen Ljubicin joutuu menemään huipputorjunta ja se on ollut kaventaa. Pallo menee lopulta Jan Affin kropasta tolpaan kautta sisään ja tämä ottelu herää henkiin.
ainakin omasta nähdäkseni se oli ihan Affi, joka tämän maalin lopulta iskee, ja se on Affin ensimmäinen osuma. Oulu oli tekemässä jo vaihtoja, laittamassa juniorivoimaa kentälle, mutta ei vielä kuulu penkiltä. Sieltä tulee, Jubits pääsee siihen väliin, mutta ei pysty purkamaan. Burrow paikka ylärimaan ampuu Burrow. Oulun tasoitus on enemmän kuin lähellä. Nyt sitten Jan Affinen taitaa nähdä varoitusta, joka on kuumana. Siellä päätään pitelee Lahti pelaajista, taitaa olla Mikko Kuningas, jonka takia sitten peli viehätään poikki. Valencia taas käy kuumana kuin hellan koukku. Ei, se on Penninkangas, joka pitelee päätä. Jokelaisen siellä aika kovaa painea käydään boksissa. Jokelaisen palla tulee matalaan, tulee Kuninkaan päähän. Ja tämä ottelu päättyy FC Laadinen 2-1 voittoon. Aika jännäksi meni näiden kannattajien puolesta tämä ottelu, mutta lopulta Lahti kestää. Lahti pelaa viikkoa hyvä myös ensi kaudella. Ei lyödä sitä lukkoa vielä, mutta lähellä se on. Oi Lahti on meidän ihanaa, on meidän viisi, hauskaa jäsen. Oi Lahti on meidän ihanaa.